Esports, not in the game. Sitten otetaan käsittelyä tää team buildingi, joka on ollut itselleen aina niinku yksi näistä parhaista muodoista tehdä korttia. Ja alkuvaiheessa en ehkä nyt ihan täysin... Ei ole ehkä kaikista paras keino. Mutta jos toki halvalla saa kortteja, niin mikä siinä? Mutta sitten kun alkaa niitä saamaan, saa Rivals-palkinnot, tietenkin kannattaa ottaa ne untradeableina, saa tuplapalkinnot, niin... 8, katsotaan nyt 80 plus 5, taisi olla 10, joo. No, tässä voi itse asiassa ajatella sen silleen yleensä, että jos sattuu saamaan, kyllä nyt jossain vaiheessa ne hinnat alkaa muodostuu tietynlaisiksi, mutta jos tonnilla saa kortteja, niin voi aina helposti laskea. Eli jokaisessa näissäkin niin 25 tonnia voi ajatella, että on yksi per 84. Ja sitten nämä 87 kortit, niin saa sitten niillä 84, mutta tänä vuonna ei tarvitse sinne erikseen. Siellä ei ole silleen, että tietyt kortit, että nykyään ihan sama mikä 84. Et ennen oli joku sellainen tiimi, vaikka mitä ei liiemmin ollut, niin tuli aika kalliiksi. Nyt on taas helpottunut. Tämäkin on helpottunut siis. No, toisaalta ihan hyvä, että kaikki ei ole liian hankalaa, mutta että ei mun mielestä pitäisi olla liian helppoa tehdä näitä juttuja. Mutta tässä on ainakin taas helpotettu sitä että niin kuinka helposti saa niitä kortteja. Sitten mut löytyy erikseen tuolta video, että missä käydään läpi, että mitä nämä kaikki kortit on. Että mikä on minkäkin tiimin teambuildingi. Mutta yleisesti ottaen teambuildingit aina, siellä on ollut mun mielestä niinku todella hyviä kortteja. Siis ne on aina toiminut todella hyvin. Et on viime vuonnakin tein kaikki nämä joukkueet, niin teinköhän mä 4 kertaan. Mutta kyllä se sitten vaatii korttejakin. Ajattelet, että 32 tiimiä ja 25 korttia tarvii, niin kyllä niihin on mennyt kolikoita aikaa ja näin edespäin. Että kannattaa miettiä, mikä on se oma tapa. Mutta itse on aina lähtökohtaisesti käyttänyt kaikki ne. Tai oikeastaan ihan sama mikä setitys, niin aina käyttänyt untradeable-kortteja, että kyllähän siinä säästää kolikoita, miettii, että jos sä myyt ne, niin käytätkö 200 korttia, myytkö ne vai käytät näihin, mutta jokainen toki tyylillään. Kyllähän ne jossain vaiheessa varmaan pitää hommata sit anyways, niin ainakin vähän katsoa, ettei niitä kalliimpia kortteja välttämättä laita. Mut joo, se niin. Sen verran vielä, että niin tällä hetkellä on 84 ja 87, mutta että kyllä ne tulee kauden mittaan nousemaan. Sitten seuraavassa vaiheessa oletetaan vaikka, että tuli 90 kortit, niin sitten siihen laitetaan vaikka 287 ja näin edespäin. Koko ajan niin tarvii tuplat. Et siitä voi sitten miettiä, että kuinka monta kertaa joutuu tekemään johonkin 99 korttia varten. Joutuu tekemään muutamaa kertaa kaikki. Mutta alkuvaiheessa ihan kätsyy kortteja kyllä. Se niistä teambuildingeista sitten. Kannattaa käydä katsomassa ja sitten noin muutkin vinkkivideot, se on seteistä ja kaikesta muusta, niin varsinkin aloittelijat, niin käykää tsiikas. Thank you. PlayStation.